Tervehdys tytöt ja pojat, naiset ja herrat, boys and girls, niin kuin Nico McBrain sanoisi. Mä ajattelin tässä vähän näyttää teille, minkälaisella harrastetyökalulla noita keikkoja ja treenejä pylpytellään ja ylipäätänsä soitellaan. Yritetään mahdollisimman hyvin soittaa. Välillä siinä onnistuu ja välillä ei. Ja jos mä menen tänne rumpusetin taakse, en ihan pelkäjän paikalle, koska tulee aika close-up-systeemiä, vaan tänne pikkasen vähän taaemmaksi. Ja katsellaan nyt sitten, minkälainen kattaus tässä on. Jos aloitetaan tässä varsinaisesta rumpusetistä, eli näistä pöntöistä. Mulla on käytössä ollut jo 7 vuotta tämmönen Yamahan Tour Custom setti. Semi-pro-tasoa riittää hyvin meikäläisen tarpeisiin ainakin toistaiseksi. Palvelut hyvin. Soundi on hieno ja varmaan laadun jälki on niin kuin sitä parasta A-ryhmää, niin kuin näistä Japanin rummuista yleensä ei oikein paha sanottavaan isoilla merkeillä juuri olekaan. Ja mulla on käytössä ihan tämmönen perus niin sanottu moposetti, eli aika vähän niin kuin pönttöä. Isompana niistä tuo basari, 22 x 18 tuumainen basari. Sitten on 12 x 8 etutomi ja lattiatomi on 16 x 14. Virveleitä mulla on parikin kappaletta. On Worldmaxin messinkinen tämmönen Ludwigin Supran kopio. Messinkinen 6,5 x 14 tuumaa. Ja nyt on sitten pitkään ollut tämmönen käytössä, tai jonkun aikaa käytössä tämmönen Kumun koivuvirppa, suomalaista upeata käsityötä oleva virveli. 5 tuumaa syvä, 14 tuumaa halkasijaltaan. Pekka tekee hienoja rumpuja siellä Hämeenlinnassa, ja tuossa on makea soundi. Olen siis tätä käyttänyt pääasiallisena rumpuna jonkun aikaa. Rautaosasto, se on pääasiassa Yamahan 700-sarjaa, koska kevyellä halutaan mennä myös keikolle, että roudaus on kivempaa. Ei se kyllä koskaan ole, mutta vähän ehkä kivempaa. Ja sitten haitsu, virppa on ja sekä tämä penkki tässä näin, niin ovat Yamahan 800-sarjaa ja sitten tuo basarin pedaali on 900-sarjalainen. 900-sarjalainen, joo. Ja jos mä nyt menen tähän sitten varsinaiselle tontille, niin katsotaan nuo symbaalit läpi. Pääsääntöisesti kaikki symbaalit, mitä mulla on ollut ja pitkään ollutkin jo, niin on Childiania. Tällä hetkellä K-Custom Darkia sekä K-Custom Hybridia. Ja haitsuna on 14-tuumainen K-Custom Dark pari. Ja sitten ykköscrashina on 17-tuumainen vastaavaa sarjaa, jonka päällä on A-Customin tommonen 10-tuumainen splassi. Olenhan humpparumpali, niin humpparumpali tarvitsee aina tuommoisen pikkupellin. Toisella laidalla sitten kiinni on tällä hetkellä tuo 18-tuumainen K-Custom Dark. Ja ridenä mulla on nyt käytössä ollut pitkään viime keikoilla niin 19-tuumainen K-Custom Hybridi Crash, jossa on kyllä yllättävän erottuva kupusoundi, mutta tässä on kiva, kun sitä voi käyttää myös crashina ja se on vähän ihmisystävällisempi keikoilla ja myöskin näin treeneissä. Siitä ei lähde niin valtavaa mökää. Että mulla on sitten isona peltinä 21-tuumainen vastaava K-Custom Hybrid Ride, joka on sitten vähän niin kuin tymäkämpi peli. Ja onhan sitten pari muutakin peltiä sitten näistä sarjoista tuolla odottamassa nurkan takana, jos haluaa sitten suuruuden hulluksi ruveta. Kapuloina mä käytän El Balbexia. KS Fusionit on tällä hetkellä pääasiallinen. Mulle aika lailla hyvä, sopiva kapula. Ei liian painava, ei liian paksu, hyvä tippi, iso tippipäinen kapula. Näitä myy toi Honkasen Janne tuolla Suomessa on niin kuin pääasiallinen maahantuoja ja nämä saa näitä paikallista kivijalkaliikkeestä, mutta erinomaisia kapuloita. Ja muuten kapuloita sitten on tuossa kaiken näköistä rivissä kaiken näköisiin tarpeisiin, että on vähän kevyempää ja pienitippisempää ja pääasiassa palpeksia, mutta kyllä sieltä löytyy sitten Wigfirttiäkin ja sen semmoista sitten kapulaa. Muuten, sitten kun laulava rumpali oli, niin tarvitsen mikrofonin.
jota sitten tuijottelen pääsääntöisesti keikan aikana aina tältä lähietäisyydeltä. Voi katsella kieroon ja sitten sen takana nuottiteline, koska on dementoitunut rumpali, niin tarvitsee joskus vähän muistilappua sitä, että mitä piti laulaa ja miten. Muuten sitten taustavälineenä tätä iPadia varten mulla on tuossa teline, toimii taustamusana, klikkinä, ties minä, apuvälineenä sitten näin treenatessa, varsinkin yksin treenatessa. Ja sen takana on sitten tuo mun Focusritein Liquid Sapphire audio interface ja sen päälle sitten tulee laitettua tuo kannettava, jos haluaa sitten äänitellä. Ja tietysti siinä vaiheessa sitten mikit on kiinni rummuissa. Nyt niitä ei ole. Kuunteluun käytän Shuren SE215, tämmöisiä korvanappikuulokkeita, ja ne toimii myös keikoilla sitten niin kuin korvamonitoreina. Silloin siihen väliin tulee sitten myös kuulokevahvistin, jossa on limitteri, että sitten jos joku sattuu sitten pamauttamaan mikin tanssilattialle, niin ei pamaha korvat. Semmoista kattausta tässä nyt niin kuin olisi. Ja näillä mennään ainakin toistaiseksi. Katsotaan sitten, että jos kamat vaihtuu jossain vaiheessa, niin laitetaan uutta videota sitten tulemaan. Ei tässä muuta. Mä rupean treenaamaan. Se on moro!